Taikalinna. Hei Pipsa. Hei Kendi. Valmistatko kanssani marenkeja? Katso miten hienon kulhon otin valmiiksi. Onpa se kaunis, mutta liian pieni. Aivan, etsin isomman astian. Tämäkin on pieni. Pitää katsoa tuolta. Kupit. Lautaset. Siinä se on kaikista isoin kulho. Se sopii. Kendi, käykö tämä kulho? Kyllä, tuommoinen määrä marenkia riittää kyllä kahdelle. Tarvitsemme tomusokeria. Ja lusikan. Minä tuon munat. Montako munaa tarvitsemme? Ota kaikki. Mitä sitten? Kendi, mitä sinä oikein teet? Munat pitää ensin rikkoa. Ja sitten erottaa valkoinen keltoaisesta. Tomusokeriin lisätään vain valkoinen. Nyt kaikki pitää rikkoa. Auta, Kendi! Mahtavaa! Onko tämä marenkia? Se on outoa. Lapset, mitä te puuhaatte? Me teemme marenkia. Hyvää! Mutta me en oikein osaa. Minä autan teitä. Tämä on mikseri. Se sekoittaa marengin tuossa tuokiossa. Oi, onpa jännittävää. Siirry, Kendi. Kaadetaan seos kulhoon. Kendi, paina nappia. Oho, onnistui! Saako maistaa? Herkullista! Odottakaa! Pitää ensin asettaa marengit kauniisti lautaselle. Käyttämällä pursotin pussia. Oh.
Nyt voitte maistaa! Nami, nami, miten herkullista! Nyt laitamme ne uuniin kovettumaan. Maistakaa nyt uunista tulleita. Aha! Vautsi! Nam nam nam! Kiitos äiti! Ne olivat herkullisia ja me opimme niin paljon! Kiitos! Minä aion ehdottomasti valmistaa näitä äitini kanssa. Jyri, minun karhuni haluaa kävelylle. Niin minun dinosauruksenikin. Me karhun kanssa haluamme hiekkalaatikolle. Kivaa. Äiti, me mennään kävelylle. Hyvä, kunhan ette viivy kauan. Minä olen valmistaa lounasta. Lapset, kulkekaa yhdessä, Pipsa. Pidä huolta Jyristä. Dinosaurus. Pipsa, en minä halua hiekkalaatikolle, vaan uima-altaalle. Mutta minä haluan hiekkalaatikolle. Isä käski meitä pysymään yhdessä ja meillä on kohta lounas. Minulla on idea. Mennään. Katso. Tämähän on lentokone. Koneella ehdimme molempiin paikkoihin. Pipsa, minä näen hiekkalaatikon. Laskeudutaan. Tulimmepa me nopeasti perille. Jyri, anna minulle lapio. Sinä osaat hienosti. Nyt lennetään uima-altaalle. Pipsa, minä näen uima-altaan. Laskeudutaan. Valitse vene. Vene? Heti paikalla. Ota minut kiinni, Jyri. Sainpas kiinni. Mennään kotiin. Missä lapset oikein ovat? Ruoka on jo valmista.
Älä huoli, kultaseni. Äiti, emmehän me myöhästyneet? Isä, me lensimme lentokoneella. Mielenkiintoista. Istukaa nyt syömään.